Hei! Täällä Alpees näet. Minulla on tulossa uusi sarja, koska olen kuitenkin uusi aloittelija. Ja olen ainakin hirveän uusi. Tulin tänä päivänä tänne tutustumaan tähän YouTubeen. Koska enhän minä aina jaksa kuvitella. Tai niin poispäin. Mitä sen puhuu siellä, kun kävelet? Anteeksi, tuo pupu tuolla vähän häiritsee meitä juttuamme. Kun olemme täällä keskellä. Ja tämä onkaan avaa. Elikkäs, minulla on siis tullut uusi sarja. Sen nimi paljastuu sitten jossain vaiheessa. Eli siis tuossa otsikossa. Tai niin, mikä tuo onkaan tuossa alla, mun alapuolella lukee. Siinäkin se nimi. Ja se paljastuu tietenkin ihan lopusta. Elikkäs. Älä tulla siinä. Eli minä näytän sen uuden sarjan näyttelijät. Odottakaas, haen heidät. Toi Pupuliini on ainakin yksi. Kukas se Pupuliini on? Hei! Olen vähän sekaisin tänään. Sori, mä en hakea ne. Anteeksi, saimme pukuhuoneesta kyllä pois. Niitä on kyllä paljon enemmän. Kyllä. Elikkäs tärkeimmät on kuitenkin tossa. Missä ne on nyt? Oi, tämä kamera riiluu hienosti. Elikkäs he saavat itse esitellä itsensä. Olen kuitenkin jonkun tyypin äiti. Siis lapseni äiti. Ja nimeni on tietenkin... Mitä sä ojostelet? Kerro se. Miks? Kerro. Okei, töpö. Joo, tääkin on äiti. Ja sit mulla on kissaperhe. Eli mun mies on kuitenkin poika. Koira. Ja se on koira. Ja niin poispäin. Eli joo. Eli mun nimi on tietenkin Violet. Älä työnnä. Ups. Joo, anteeksi, minun nimeni on siis Täplä ja mä oon isä. Oi, mä oon Vadelma. Ja mä oon tietenkin lapsi, koska mä näytän siltä. Ja mä oon nopea puhuja. Ja mä laikin korkealle. Ui! Minä olen se Pupuliini, kuka tuolla koko ajan käveli tuon tiikerin selän takana. Ja minä kerron minun nimeni. Hei hei! Kaikkien esiintyjien on pakko kertoa nimensä. Anteeksi, mulla on vähän kiire. Noniin, heippa! No okei, sen nimi on Rosetti. Kerro mun nimen! Moi! Mä oon tietenkin lapsi ja... Mitä mä oon lapsi? Eli mä oon lapsi, teininkänä. Ja mun nimi on tietenkin... En sitä nimeä halua kertoa. En mä mun toista nimeä halua kertoa. Kerro sun oikea nimi. Okei, Kristiina. Moi, mun nimi on Aprikoosi ja mä oon lapsi.
Mä oon Vanilja ja mä oon lapsi. Eli siinä oli kaikki meidän esiintyjät ja toivottavasti katsotte, tykkät minun sarjastani. Jonka minä juonnan. Kristiina, tänne. Tullaan. Mitä? Saako sua sanoa? Ei. Älä nyt. Vaikka mä oon Kristiina, niin mua ei sanota Katariinaksi. Kata. Okei, jos on nyt pakko sanoa mua Kataksi. No hyvä. Tällähän se koe tänään. Heippa!